Ja tässä videossa me mennään metsään. metsään ja jos me pelataan pörriäissä, niin sit Me jostain pois. me jostain pois. Huudetaan pörriäinen ja sitten jostain pois. Ja laittakaa kommentteihin, että pelkääkö te pörriäisiä, eli siis ampiaisia tai kimalaisia. Mukkakärpäset on ihan eri. Niin, mut niinku, niin ei, mut niinku, meillä on ollut ampiaisen pesä sisällä. Hei, mä en mene sinne, siellä on pörriäisiä. No okei, mennään sinne purolle sitten. Purolle. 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 Täällä on Purille. täällä tihuttaa vettä. Ja täällä oli pörriäinen. Ja täällä on puri. Ja täällä oli pörriäinen. Ei se ole täällä. Ja jos olisi, niin ei se pisteisi. Toivottavasti. Ei se ollut. Mennään. Sitten mennään pois täältä. Mennään vähän. Ja jos me nähdään lisää pörriäisiä, niin me lähdetään. Eli siis laittakaa kommentteihin, että jos... Toi typerä puu pistimään. Että jos te pelkäätte pörriäisiä. Tykkäättekö te halata puita? Mä tykkään aina. Sit saa lisää toivoa. Mä oon ainakin toivonut ja sit se toivo meni toteen. Mut mä en kyllä kertonut sitä kenellekään. Arvaa mitä mä toivosin Nella. No. Mä toivosin niinku semmoista kissanpentua. Mä sain. Me saadaan siis. Mä oon toivonut nyt pari kuukautta sitten kissanpentua tähdenlennolla ja halaamalla puuta. Niin se kävi toteen, iska sanoi, että me saadaan kissanpentua. Ai teidän iskän tykö? Joo. Saadaan kissanpentua. Kaikki ketkä on Laran kavereita, jos ei oo kuullut tästä, niin... Ja Hei Lara tonne. Niin. Kattokaa tätä, me ollaan huomattu tää jo pari päivää. Niin. Siinä on jotain sudenkorontoja tai jotain. Liketkää tästä videosta, eli laittakaa peukut päälle ja en mä osaa puhua enää ja mä en osaa puhua. Pelottavaa, toi oksa tuli mun naamaa. Joo, todellakin pelottavaa. Mä oon tehnyt tätä ennen 4 source-videoa. Ja tästä tulee vähän pidempi kuin ne kaikki source-videot. Ja tässä on siis puro, mitä me ollaan vähän autettu. Tai kyllä siis enää virtaa niin paljon kuin eilen. No joo, joku tukkinut tätä taas. Joo. Eli siis joo. Nyt me taas autetaan sitä. Täällä on ihan hirveästi kaikki idiootteja, jotka tukkii aina puron. Jos sä oot joku niistä idioteista, älä katso tätä videota. Ei kun katso vaan, mutta sä sit saat Jos sä ketä... idiootti, niin sit sä saat häpeää. Ja jos sä oot... No mä en kerro meidän yhden luokkalaisen nimeä, mutta... jos sä oot sä, niin en mä tiedä mitä sä teet. Jos sä oot... Sä. Jos sä oot joku, niin likeet tästä videosta. Niin, jos sä et oo UFO, niin sitten... Jos sä et oo avaruusolento, niin sit sä voit likeä. Mut jos sä oot avaruusolento, Miksi sun niin... tarvii koko ajan sanoa likee? No en mä tiedä. Mä sanon koko ajan likeä. Likeet tästä videosta. No, sori. En mä enää sano sit. Ei Dianakaan kyllä ikinä sano. Eli siis menkää tilaa mun kaveri Diana. Sen nimi on Gogos Girl. Eli kirjoittakaa vaan Gogos Girl. Kirjoittakaa Gogos Girl ja sit... No, mä pistän sen tähän videoon, kun mä muokkaan tätä ihmejuttua. Niin, mä pistän sen tähän videoon tuohon yläreunaan, niin siinä lukee sitten se, koska mä en osaa puhua. Niin, tästä tulee joku 10 minuutin kestävä video. Lara yli. No joo, me ollaan täällä pari tuntia. Mutta mä välillä stopautan tätä videoa, jos tapahtuu jotain tosi tylsää ja jos tapahtuu jotain tosi kivaa, niin sitten mä laitan tän takas päälle. Tästä tapahtui semmonen juttu, että mä löysin tommosen minikuusen ja tossa ja tossa ja tossa. Niiden päällä on heitetty keppejä. Oho, tää katkesi. Nella. No mä vähän... Miksi mä en näytä omaa naamaa? Mä näytän sun naamaa. En mä tiedä. No koska mä oon tehnyt 4 source-videoa, missä näkyy mun, ei kun 3. Missä näkyy mun naama. Niin, yhdessä näkyy Helmerin naama. Ja yhdessä näkyy muuta Huukonkin naama. Eli yhdessä näkyy vaan mun naama, koska mä kuvasin semmoisen musta video, missä on semmoinen ihme musiikki. Ja se oli pelkkää musta. Joo, Dianakin on semmoinen. Niin mä oon saanut se inspiraatiota meidän luokkalaisilta. Ja ne päätti myös muuten mun
tämän kanavan nimen, eli tai no ne ei ole päättänyt tätä, mutta mä kerron sen nyt tässä, että kirjoittakaa Maer is number one, niin te löydätte mun videoita. Ja jos teille tulee ilmoitus, että tuli uusi video, niin jos siinä lukee Maer is number one, niin menkää kattoo niitä videoita. Ne on oikeasti aika kivoja. Päivässä tulee joku 7 videota. No, source-videot. Varra! Näytä sitä! Kattokaa! Tää sitä tukkis. Joo. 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 Ai. Mutta niin päivän 2 source-videoa. Niin, Ja kattokaa kuin siisti tää on. mä kerkeen... Oi, jotkut muurahaiset, Kiinan muurahaiset on tehnyt jotain tuommoista. Koska ne kirjoittaa Kiinaa. Kone syö sitä. Niin päivästä tulee jotain 2 source-videoa ja ehkä pitkä video. Mutta mä teen vielä tänään tramppavideon tai sitten huomenna mä teen tramppavideon. Tehdään tänään. No joo. Mulla on kuitenkin... Eikö sä voi yhtään auttaa, kun sä vaan teet sitä videoa? No sori, mä laitan tän pauselle, mä voin auttaa sua. Niin, ne on yrittänyt nostaa tota ihmeen ryökälettä tosta. Niin tää video saattaa olla... Ui. Puunpalanen. Se oli puunpalanen. Kattokaa sitä. Ei kun anna tänne, mä vähän. No, joo, näin päin. Jos on Lara. Niin kattokaa. Noin iso. Niinku... Joku puoli metriä. Mä pelkäsin, että Nella tiputtaa sen tonne. Mutta jos se olisi tiputtanut, niin ei sillä haittamassa haudapuhelinta kohta. Sitten näistä pitää kirjoittaa uusi kanava ja tehdä kaikki uudet. No ei se haittaa, mulla on uusi puhelin. Ei sulla ole vielä uutta puhelinta. Mulla ostetaan uusi puhelin. Niin ostetaan, mutta ei oo vielä. Nyt mä tanssin. Kattokaa tonne. Täällä on ihan hirveästi töitä vielä meille, joten joo, tästä tulee ihan sikapitkä. tästä tulee 20 minuuttia, 30 minuuttia, puoli tuntia. Mikä vittu toi on? Se näyttää sydämeltä. Minä täti. Ne on toi Tää oli kiinni. se ongelma. Toi oli se engelma. Se oli se engelme. Ja sit tosta vaan pitäis saada noi ihmejutut pois. Niin, miksi sä auta? Ihmejutut. Lara, miksi sä laita sitä puhelinta tohon nojaamaan? Sit se voi valua. Kattokaa Nella ilmiöt. No. Mä vaan on Nella oli luulen, näin. että toi oli joku kärpänen. Nella, pelkääksä kärpäsiä? Ei ne. Mä istun jonkun mustikkapensan päällä. Mustikka. Eiks nää mukaan oo? Ei ne oo pensaita. On ne! Ne on kakkoi. Jaha. Ne on kakkapyllyjä, kun mä sain tän pois. Ai. Ei saa vetää päähän. Lara, mä uppoon tänne! Et oppaa! Ei missään. Nella, tuu pois sieltä. Ai, mun peppu. Pois, tyhmä. Jos mä lopetan tän videon tähän, koska tää on kuitenkin jo 8 minuuttia. Lara, sit sun pitäis tehdä 1 miljoona videota. No, mä teen sit seuraavana vuonna joulukalenterivideon, semmosen joulukalenterivideon. Se on 24-osainen ja joka päivä tulee kello 5, niin tulee video. Ja arvaa mikä video. Luisteluvideo. Tai joku video, en mä tiedä. Joku video. Ihmevideo. Siinä mä voin kuvata source-videoissa myös sleisseillä. Mitä veetä? Mä kuvaan myös source-videoissa myös sleissejen kanssa, että joo. Niin kuin, että seuratkaa please. Niin, Kattokaa tätä. mikä V toi on? Sitten, Me pitäis katkoa nää, koska ne on niin. nää. Ne on kyllä aika hienot joulukuuset. Kattuu. Joo, mä en pääse pois tuolta. Toi pikku. Ai. Ei saa pistää. Ai. Jos mä kuolen nyt tähän, niin Lara, sä et kuole. en mä kuole. Toivottavasti. Mä laitan tän 10 minuutiksi, niin mä teen sitten huomenna lisää videoita, koska
me tehdään sitten ramppavideo tämän jälkeen vielä. Ei, me tehdään täällä. Jatketaan sitten huomennakin vielä tätä. Mä teen huomenna uuden videon vielä. Tätä ihmejuttua. Ja tee semmonen video, että sä lähdet huomenna. No! Okei, mä teen aamurutiinivideo sitten ja iltarutiinivideo. Mä teen molemmat. Okei, mä teen iltarutiinivideon tänään. Lara, mikä se oli? Koska mä sain idean, että mä voin tehdä aamu- ja iltarutiinit. Mutta Nella tulee sitten mun joku päivä aamurutiinivideoihin joskus. Joo, mulla on miselivettä, mulla on rasvaa, mulla on kaikki. Se antaa ne kaikki mulle päiväksi. En anna. Jos palautat sitten illalla. Joo. Nella vieläkin vetää tuolla Kiinakepinkaan. Tai on 11 minuuttia kestänyt. Kiinakeppi. Toi ihme murhaisen tekemä. Mä menin Nella! Sitten peset itse vaan. Kotsakaudut eteenpäin. Nella, papukaija lentää ilmoihin. Patupapukaija. Mä sanoin yhden jalostava sen nimen. Nella! Mut sekin tekee YouTubea. Ja se... Mikä on YouTube? YouTube. Niin arvo... Niin siis, niin sen nimi on... mikä se oli? Muhanned Arlify 8527. Niin menkää tilaa sekin. Jos kuulitte edes mitä mä sanoin. Mä sanon nyt selvennyksen. Muhanned. Eli 1 kerta Muhanned Arlify. Ja sitten tuli joku ihme juttu, en mä enää muista. Joku 5. 8527. Joo. Mä muistan se ulkoot. Mun kanavan nimi on Maer is number one. Eli menkää tilaa se. Maer is number one. Se pitää tilata. Mut se kyllä vaihtuu se nimi kohta. Sitten kun mun äiti jaksaa kirjautua mun Google-tunnuksiin ja jaksaa ihmetellä mun kanavan nimiä ja mun luokalla... nimi on joku kissat. Ei, kun ne on kaikki. Nella mä sain idea. Larppulaputtaja. Se on mun kanava. Larppu ja kaverit. Larpun kaverit ja eläimet. Ne vaan larpun eläimet. Joo. Eli mun kanavaksi tulee kohtaa larpun eläimet, mutta älkää laittako larpun eläimet vaan, koska se... Laittakaa jonkun parin päivän päästä. Niin, 2 vuoden päästä varmaan. Ei Lara, kun 2 päivän. 2 viikon sitten. 2 viikon päästä laittakaa sinne larppu ja eläimet, koska sieltä sit löytyy kans lisää videoita. Ja siinä on eläimiä ja ihmisiä. Niin, siellä on eläimiä ja ihmisiä ja sit mä voin muuten kuvata lenkkivideon yhden mun kaverin kanssa. Helmerin ja Nellan kanssa ja minun äidin kanssa lenkkivideo. Joo, sitten Hemuli menee lenkille. Joo, Onks te nähnyt sen videon, missä Hemuli on vaikka mun herkutuet paha mä sulle niitä. Eli se on se vaaleampi koira, kun se, te näitte sen isomman, niin se ei ole se vaan se ihmejuttu. No en mä osaa sanoa. Mä kirjoitan ehkä niihin sit myöhemmin. Mut mä kirjoitan siis tässä videossa. Mikä V toi on? Toi. Tää on kestänyt kohta vartin, mutta mua ei kiinnosta kuinka kauan tää kestänyt. Mutta niin nyt. Katsokaa. Kohta me mennään silleen niinku kotiin ja mennään. Ei mennä kotiin, me mennään trampalle. Me mennään mun trampalle ja Nella saa olla kuvaaja, kun se kuvaa mun videoita välillä. Katsokaa tää on kauan vielä. Eli me lopetetaan ihan just tää video, mutta ei. Me vaan vielä tutkitaan tätä paikkaa, kun me saatiin vähän pelastettua. Niin me tehdään sit uudelleen huomenna tämmönen video, missä me pelastetaan lisää tätä. Lara, huomenna ei voi tehdä. Miksi? Kauheasti.
Mulla on vaan pari tuntia aikaa. Ei kun niin, ja me voidaan tehdä tunnin video vaan. Tai me tehdään tästä ihme lyhyt elokuva. Että tästä tulee niinku. Mitä tämä on? Mikä? Me voitais Nella nyt mennä sinne trampalle. Mä kuvaan... video, kun me mennään trampalle. Joo, Kuvaat tätä videota. Mut sitten kun mä olen trampalla, niin mä lopetan tämän videon ja julkaisen tän. Ja sitten pari tuntia, se tulee varmaan huomenna. Joten Se tramppavideo. niin, se tramppavideo ja tää tulee niinku illalla 9 jossain. Koska ne latautuu 20 minuutissa. Ja nyt on jo niinku ilta. Mä katson kelloa, että kuinka kauan mulla on aikaa tehdä. Mulla on ainakin yli puoli tuntia aikaa vielä tehdä yksi tramppavideo. Mutta tramppavideot yleensä kestääkin jotain puoli tuntia. Meillä mäkin löysin kiinalaisen kepi. Ei tää ole kiinalainen, mutta kuitenkin. Mutta niin mä kuvaan vielä, kun me mennään sinne meidän takapihalle. Mutta mä en saa siis... Niin mä kuvaan väliin, kun Nella tekee temppuja ja Nella muista, että siinä ei saa näkyä se, että missä mä asun. Siinä niinku silleen, että... Miksi sä haluat, että kaikki tietää, missä sä asut, niin kaikki tulis vaan pyytää sut nimmareita? Koska joku voi ryöstää mut. Se on se syy. Että niin sen takia mä en oikein kerro, niin sen takia mä nyt kuvaan vähän maata. Että koska tuolla on niin paljon taloja. Karaa. Polkua. Ei kun joo, tässä on Niin. Ei polkua pitkin voi mennä, kun polussa on pörriäisiä Nella. Me käytiin täällä jo eilen ja edellispäivä. Eilen 2 kertaa. Me löydettiin eilen jotain pulloja täällä. Niin ja me arvatkaa kuinka paljon me saatiin rahaa niistä. Euro 35. Euro 35. Ei sitä lisäpulloja. Mut kertokaa siis kommenteissa, että vihaako te pörriäisiä vai rakastatteko te pörriäisiä. Mä vihaan pörriäisiä, koska koska mun äiti on allerginen pörriäisille, niin mä vihaan. Ja nyt mun on pakko kuvaa maat. Ja Pompula. Kattokaa, mä laitan se tähän. Ja liian. Hei, kattokaa. Hula. Meidän pitää vaan mennä nyt meidän takapihalle kuvaa tramppavideoa. Niin tää kestää joku 20 minuuttia. Hei Lara, tehdään vähän videot, kun me tehdään. No, voidaan me pari. Mä kuvaan Nella, kun sä teet kärrynpyörä. Tee kärrynpyörä. Mitä mä voisin tehdä? Kärrynpyörän. Kässärin. Kohta! Tee vaan nyt Nella. Kässärin vai kaatosita? Tee nyt tässä Nella, koska... Päättää. Kärrynpyörä, kässäri vai kaatosita? Kärrynpyörä. Ei kun kässäri. Tee muhun päin. Niin mä kuvaan sua tässä. Noin. Heippa! Kiitos kun katsoit videoa. Ja muista tilata kanava. Ja peukut pystyyn. Toi oli vähän huono. No ei se haittaa nyt. Heippa! Ja me mennään kysyä mitä sillä on asiaa.